Seurataan tätä joulupukin polkua Korvatunturille kohta. Jatketaan suoraan, kun tää kääntyy tänne toiseen suuntaan. 4 kilometriä kohta tultu. Tai on tultukin jo. Helppokulkusta. Välillä ripsauttaa vettä. Taas on kirkasta. Aurinko paistaa ja vettä sataa. Tämä etappi puolessa välissä. Tässä tulee tää risteys. Tänne jatkuu tonttupolku. Nyt me jatketaan tänne toiseen suuntaan. Lähestytään autiotupaa. Täällä taivaan vuori lentelee ympärillä. Suota on tuolla. Täältä pitäisi tuvaa kohta näkyä. Tää on märkää tää mönkkäriura tässä. Suuntana joku laavu, jonka nimeä en nyt tähän hätään muista. Oliko sillä nimi? Oli sillä nimi, mutta ei sieltä kartalta näkynyt tossa. Ja sieltä sitten seuraavaksi Taavon tuvalle, jos sinne asti päästään joskus. Se ei tänään niin huomenna, jos ei huomenna, niin joskus muulla. Tonne jatkuu silloin Mantosella autiotupa tuolle. Linnut konsertoi, niitä on paljon. Järripeippoi, taivaan vuohtoja, korppia ja keltavästäräkkiä, käkikukkui, kuukkeleita. Jos jonkin näköistä, mitä edes tunnista. Vielä pikkupätkä pitkospuita. Saavutaan yhdelle laavulle tänne. Lounas ainakin tässä. Jussin murusta. Jos se pysyy, niin mä otan lähempääkin kuvaa. Taas vähän tämmönen hankalampi pitkospuu mesta tässä. Ihme. Vaivasko ryteikön läpi tuo.
semmoisen peikkometsän läpi tultiin tänne Peuraselle autiotupaan. Mikä ryteikkä. Nyt matka kohti Tahvon tupaa. Siellä on sauna. Aiku, tää on kuuma tää Jaurujoki ylitetty, patukka syöty ja matka jatkuu kohti Tahvon tupaa vähän hienommassa maastossa kuin tuo joen toinen puoli. Tää onkin isompi joki kuin mä kuvittelin kartassa. Tää onkin hyvä kalapaikka. Tää on hieno tää Jaurujoki. Hieno kelo tässä rinteessä. Pidettiin ruokatauko tossa. Sitten vielä vongoivalle kömmitä tosta. Ehkä. Tuolla se Vongovan räystäs näkyy jo. Tultu 1,20 kilometriä. 5 olisi sinne ja 5 takaisin. Joutuu tosin pikkusen nousemaan tässä varmaan. Vesi on aika kaukana. Joku kipasis hakee vettä. Onpas siellä. Kiipeäminen. Täällä ollaan Vongovan rinteellä. En muista mikä tuo on. Tää on sen tunturikoivo, missä on satoja kirvoja niin läpi. Tonne huipulle olisi tarkoitus mennä. Tervetuloa Suomeen. Vongoivalle. No räystäs ja räystäs. Tää on kyllä hieno, kun tuota lunta on vielä noissa. Paljon enemmän lunta kuin viime vuonna. Ei oo sulanut vielä. Hienon näköistä on. Tähän tulee mieleen Norjan lumihuiput vuori. Tuolla
Saa tankattua nuo juomapullot sitten opetilta. Tämmönen pikku puro pitäisi ylittää seuraavaksi. Kova virtaus on. Siulan ruoktun halkovajaasta tulossa, missä pidettiin lounas. Hieno joki. – 5 kilometriä suurin piirtein autolla. 3 päivää tässä. Tänään joko Tahvon tuvalle yöksi taikka sitten siitä sinne Peuraselle reitin varteen. Tahvolla on sauna, mutta en tiedä jaksaako sitä. Se voisi olla järkevämpi kiertää sinne. Meillä on märät kengät kyllä eiliseltä. Tehon tahon vielä enempää kanssa. Edetään taas yhtä kanjonia takaisinpäin. Yksi kanjonin osuus ohitettiin sieltä vaaran päältä, joka ei helppo kulkunen. Nopea. Säästettiin matkaa ja aikaa. Tää toinen mennään. Nyt meinattiin mennä tän Karhuvaaran päältä, mutta kun ei ole varma miten tosta alhaalta pääsee yli tosta joesta, niin mentiin nyt tätä rantapolkua. Kun 5 kilometriä tullut. Ainakin 10 jäljellä. Mutta mennään sinne Tahvon tuosta eteenpäin. Peuraselle reitin varrelle yö. Oli hienoja leiripaikkoja. Hiukkasen parempi keli kuin eilen. Vettä tuli ja ukkonen jyrisi. Kannatti ottaa vettäkin yhdestä kohtaa, niin oli 20 metrin päässä poron raata. Ei sitten otettu siitä. 30 on sairastunut pöpöön ja 3 on evakuoitu tän hetken tiedon mukaan. Täällä nyt ei vielä mitään toistaiseksi. Meillä on nää filtteripullot, niin pitäisi suodattaa kyllä kaikki pöpöt. Alkumatkasta tosin kyllä ei ole ihan mistä vaan. Eikä vielä. Pitää tallustelemista.
Hienon näköiset kosket on tuossa tännekin päin kulkiessa. Sieltä tulee se Vuolas ylitys siinä. Mikähän? Ja siellä on yksi retkeilijä. En muista mikä joki se on. Yli on mentävä kuitenkin, sitten tehdään lounasta. Jatketaan matkaa. Iltatoimet käynnissä. Leiri on pystytetty aika hienoon paikkaan. Tuolla on sitten se tulipaikka ja tuolla joki menee tuolla. Aurinkokin aika paistaa kivasti ja huomenna pitäisi olla ihan aurinkoinen päivä. Otettiin ylityspaikan jälkeen omat polut. Oikastaan pikkusen, ei mennä sinne Peuraselän tuolle, vaan oikastaan tätä rinteestä. Älä valu liian alas. Säästetään matkassa, mutta en tiedä ajassa säästää. Täällä on syöksyvirtaus kaatanut kyllä ihan järkkymäärän puita. Joskus muina. Lämmintä on täällä. Ei tuule yhtään. Lämpötilanteen varmaan hirveän korkea. Aurinko lämmittää. Uutisen 500 metriä polulla. Tässä on pari esterataa ensin sitten. Tässä pidetään pieni juomatauko. Tuolla näkyy tunturit tuolla kauempana. Välillä vähän koivikkojen keskellä ja satoja kirvoja täällä pyörii. Oli se nyt selvinnyt sitten, että se on norovirusta, mikä täällä UKK:ssa pyörii. Ei auta nuo filtteritkään nyt siihen. Vältellään noita rakenteita. Pysytään omissa teltoissa. Nämä vois joskus uusia, jos rahaa olisi. Tai parempi nämäkin. Älä tule samalle laudalle. Sehän upposi. Mä tulinkin eri reittiä kuin viime. No niin, kello on 9. Löydettiin leiripaikka tämmöisestä keskirovien paikoilta ja sitten makualusta ja sun muita sinne laittelin. Tämmöiseen kanervikkoon jäätiin. Tuolla sen Suomessa voisi olla vaikka karhuja. Lounaan aikana rupesi satamaan ja
ei pitänyt. Nyt ollaan tämmöisellä suopläntiltä. Tuo mönkkäriura on vähän märkä, niin mennään näitä pallukoita pitkin. Ei tiputa suon silmään. Tää on aika kovaa pohjainen suot. On helppoja tämmöiset suot, missä on nämä pallot. Ai, mättähältä mättää. Kierretään tuo täältä. Pari kilometriä autolle. Alkaa matka tulla päätökseen. Kemihaarassa. Tästä se Kemijoki saa alkunsa. Tähän laskee Naltiohaara ja Peskihaara ja oliko se Vierihaara vai mikä se yksi oli. Tästä se kasvaa isoksi Kemijoeksi. Ja ottaa juomavettä vielä tässä viimeisillä metreillä. Ai että olisi hyvä backcraftipaikka.